No niin, morjesta vaan täältä Mai Summerkaarin parista. Tosiaan tuossa yhden videon tein tästä pelistä ja totesin sen, että tää pelihän on siis ihan järkyttävän vaikea. Aivan järkyttävän vaikea, täytyy kyllä sanoa. Että mitään niinku semmoista kunnollista ohjeita niinku ei ole, että kaikki niinku pitää ehtiä jostakin tuolta YouTuben maailmasta ja netin maailmasta, että tätä niinku ylipäätänsä osaa se jotenkuten pelata. Ja välttämättä kyllä omalta kohdalta täytyy sanoa, että en kyllä varmaan osaa siltikään. Mutta ei se mitään, ei se mitään. Yritetään nyt vähän kuitenkin. Mutta joka tapauksessa niin mä ajattelin, että tänään me yritetään nyt kasata tämä alusta tähän autoon. Ja sitä varten mä käyn hakemassa pienen apuvälineen tuolta naapurista. Täältä tulee nyt meidän apuväline. Meillähän ei ole minkäännäköistä nosturia tuolle autolle muuta kuin toi tunkki ja sitten no tietysti tuo rasvamonttu, mutta mepä käytetäänkin nyt vähän toista tekniikkaa. Käännätkö näin sit etkään? Katsotaas. Ei se oo ihan, mutta silleen, kun mä haluaisin ton olevan tossa. Siinä. Yritetään päästä mahdollisimman lähelle. No niin, nyt se jotenkuten onnistui tää homma. Mä en saa tätä käsijarrua nyt päälle. Eiku nyt se on. Näin. Tää on nyt tähän tämmönen erikoisempi systeemi. Mä en tiedä kuinka kauan se tässä pysyy, mutta katotaan. Onnistuisiko se nyt sitten tällä tavalla? Mut joo, nyt meidän pitäisi alkaa sitten tätä kasaamaan, tätä vehjettä. Elikkä otetaanpas tosta nyt ihan ensimmäisenä tuo subframe. Tää alusta. Hetkinen, kummis päin tää tänne tulee. Oletettavasti näin päin. Noin. Ja tuo on ilmeisesti 10 millisellä hylsyllä. Tai tässä tapauksessa avaimella. Sitten avataanpas tosta tuo ja hetkonen, missä on 10? Tossa. Joo, se ruppee tekemään tota typerää ääntä jo. Se on kiinni. Täällä jossakin on se. Missä täällä on se toinen? Tossa. Se on kiinni. Tuosta tuo. Näin. Eli siinä on nyt toi alusta kiinni. Sitten me voidaankin vissiin laittaa alatukivarret. Eli tää on raitti, eli hetkinen, onko tää niinku, joo, tää on vasen, eiks vaan? Eikä oo. Tämä. No. Noin. Sitten otetaan
tuo puoli. Niin kuin lefti on vasen. Näin. Ja sitten, olikos nämä nyt sitten kans kympillä? On. Ja tosta tuo. Nämä on kymppimillisellä ja näitä nyt taitaa olla sitten tuo kaksi. Oletettavasti pitäisi olla. Sitten. Hetkinen, oliko se nyt seuraavaksi sitten tämä steering rod? Eiku steering rack. Onko tämä nyt sitten, mikä tämä on niinku viralliselta oikealta nimeltään? Pitäisi jotenkin, miten me se saadaan tuonne. Noin. Ja olikohan tämä nyt sitten, hetkinen, tää, onks tää 9-millinen? Katsotaas tosta tota 9-millinen. Hieno, kun ei mennä päästä tänne. Joo, tää on 9. Näin, ja näitä on tää 4 vissiinkin. Ne on kiinni nytte. Sitten, olikohan ne nämä nyt sitten seuraavaksi? Olisiko ne kuitenkin yrittää ottaa? Elikkä front right. Right on oikea. Elikkä tänne. Noin. Tuosta tuo toinen. Nyt se pitäisi. Näin. Tulikos nämä nyt sitten jotenkin tähän kiinni? Tääpä tarkistaa ihan. Ei se taida tulla. Oho. Joo, ei ne tuu tuo nuo millään muullakin ilmeisestikään. Sitten, oliks nää nyt sitten jarrusatulat? Näin. Taas tuo toinen tosta. Katsotaas, miten se nyt. Tuo menis tohon. Ja tääkö on sitten, olikohan tää nyt 12 millinen? Tää taas tulla vaan yhdellä. Oho. No. Näin ja sitten tuosta kiinni. Mites tota no niin, eihän tuo vissiin tuu vielä mitenkään. No sitten voidaan varmaankin ottaa noin iskarit.
Iskari tornit siitä. Näin. Taas tuo toinen. Se on siinä. Katsotaanpas, olikos noi iskaritornit nyt sitten. Hetkinen. Olikohan se ysillä toi yläpuoli? Eikö oo ysi? Oliko se täältä? Täältä on ysi. Sillä tavalla noin. Eiku hetkinen, meniks toi tuohon? Mites tuo nyt on? Tuota mä nyt en muista yhtään kyllä. Tuliko ne nyt kaikki kiinni? Katsotaanpas, ja oliko kymppi sitten tää yläpuoli? On. Tuosta toi iskaritorni kiinni. Noin. Nyt pitäisi olla iskarit kiinni. Onko se sitten seuraavaksi nuo jarrulevyt? Nekös piti laittaa sitten. Joo. Mutta tässä oli muistaakseni, että tota pulttia nyt ei vielä kiristetä. Elikkä siinä hän oli vissiin se, että sitten vasta kun ne vetoakselit tulee kiinni, niin sitten vasta. Mutta muuten nämä vissiin voi laittaa kyllä tähän kiinni. Katsotaanpas. No sittenhän me voidaan laittaakin nämä takatukivarret. Näin. Noin. Otetaanpa se toinen tuolta. Laitetaanpa se siihen vielä oikein päin, niin se on ehkä helpompi laittaa. Noin. Takatukivarsi varmaankin tuli 12 sella. Joo, se ruppee nyt pomppimaan tuokin tuossa. Jossakin vaiheessa se siitä varmaan puuttoo. Mutta elää puuttoo vielä. Elää vielä puuttoo. Tämä on niin helppo laittaa kaikki nämä tässä, kun se on korkealla tuo auto nytten. Otapa sieltä nyt sitten. Näin. Sitten toinen oli tuolla. Noin. Sitten otetaanpas tuolta nuo jarrurummut. Näillä ei ole mitään väliä. Mitenkä nää?
että miten päin nää tähän tulee. Noin. Saadaanko me tämä kiristää muuten tähän jo? Kyllä mun mielestä. Koska eihän tuo... Kyllä mun mielestä nuo pystyy jo kiristämään. Uskoisin, mutta mikähän tää koko oli? Olisiko 13? Ei oo, kyllä se on pakko olla joku iso koko kuitenkin. 14, oisko? On. Näin. Ton jarrurummut kiinni. Sitten voidaan laittaa nuo takajouset. Katsotaanpas, otetaan tosta tuo toinen. Näin. Elää puttoo sitä, se tekee tuota ääntä taas siihen malliin, että... Otetaan nämä takaiskarit. Pistetään ne tänne. Ja milläs koolla oli takaiskarit? Hetkinen, onkohan se... Olikohan se jopa kutonen? Katsotaan, otetaan tosta kutonen. Joo, on se kutonen. Noin. Varmistetaan aina, että ne on sitten kans kunnolla kiinni nuo. Sitten millähän toi yläpää? Hetkinen. Eihän se 12 ollut. Oliko se 12? On. Näin. Nyt on takaiskarit laitettu. Sitten voidaan ottaa toi tankin täyttöputki. Laitetaanpa se kiinni. Noin. Tulikos tämä nyt sitten tässä... Tää ei ainakaan alustavasti tuu millään kiinni. Mut sitten otetaan tuo tankki. Kyllä on ruostunut todella pahasti. Noin. Ja millähän toi oli tuo... Katotaanpas, oi. Päästäänkö me tänne... Kahtomaan näitä. Pikkasen saisi olla korkeammalla. Näinkö sitä joutuu vähän nostaa tuota autoa vielä, että päästäisiin pikkasen paremmin tuonne. Noin.
Nyt kun muistas taas kumpi se oli. No niin. Eiköhän me nyt päästä pikkasen paremmin tänne. Joo, nyt. Ai niin, tuo menee. Näin. Tankin tuo täyttö. Ei kun, siis polttoaineputki. Oliko se 6 millinen nyt sitten tuo? Tämä. Katsotaas. Ei oo 6 millinen. Mikäs se sitten on? 7. Ei, ei oo 7kaan. No. Mikä se nyt koko nyt on? 8. Ei. Onko se 10? Miten nyt on näin vaikeeta? 11. 11:han se on tämä. Tämä tankin kiinnitys. Olikos tämä nyt sitten 6:lla kiinni? Vai onko jopa 7:llä? Saattaa olla, kuulkaa, 7:llä. 1, 2, 3, 4. 5, 6 ja 7. Noin. Tää varmaan kulkaa käydä vähän juomassa. Vihti kuolla jo heti ensimmäiseen hommaan. Noin. Ihan vielä ei kuitenkaan syödä. Yritetään nyt tehdä tätä hommaa nyt niin pitkälle vaan, kun valoa riittää. Joo, ja sitten ohjeiden mukaan mun pitäisi nyt ilmeisesti laittaa tuo pakoputki, mutta mä en tiedä kyllä saaks sitä nytten välttämättä. Kun se on tuossa raktorissa nyt tuo piikitiellä, joten en tiedä onnistuuko tää. Katsotaan. Kokeillaan, menisikö se paikoille. Se on siinä ja siinä. Ei. Ei menny. Ei menny. Katsotaas nyt, miten me nyt saatas se. Mut se jäi siihen vaappumaan. Eikö se mene? Eikö se mene? Ei se taida mennä kyllä. Ei. Katsotaan, nyt käännetäänpä se oikein päin siihen. Ei se onnistu, se on vissiin ottaa tota niin nuo traktorin piikit nyt on niin pahasti tuossa tiellä, niin se ei ota niitä. No. Mut katsotaanpas, mikäs meillä oli seuraavaksi. Vissiin saatiin laittaa tuo
käsijarruvaijeri ja sitten vaihdekeppi. Otas nyt, tossa on vaihdekeppi. Kokeillaanpas, saataisko me tämä tänne kiinni. Saatiin. Ja sitten, missäs meillä on käsijarru? Onks tuolla? Noin. Ja milläs koolla tämä nyt sitten on? Hetkinen, mistäs, miten se nyt tulee tämä? Onks tossakin joku on? Oliko toi vitosella nyt sitten toi alimmainen? Katsotaas. On. Elikkä käsijarruvaijeri on täältä alhaalta ainakin, tai täältä takkaa kiinni. Onks täällä muuta nyt sitten? Mikä toi oli? Eikö se oli vaan tuo handbrake? Näin. Mikäs tämä koko nyt sitten on? Onko se 8? On. Tää on 8-millinen. Mikäs tämä koko on? Vaihekeppi sitten. Onko se 7? Eikö oo 7? Ei oo. Ysi? Onkohan 9? Ei ole. Eihän tuon nyt varmaan... Ootas nyt, katotaas nyt ihan... Vitone. Ei oo. Kutone. Se on kutone. 6-millinen on tää vaihdekeppi. Noin. Sitten. Oliks tässä nyt sitten mitään muuta? Tarkistetaan nyt vielä, ettei täällä oste mitään yllätyksiä. Käsijarru. Käsijarruveiri menee tohon. Aha, oho. Täällä rupeaa nyt ole kyllä niin pimmeitäkin vielä, että mä en meinaa nähdä mitään. Onks toi kiinni? Mutta kun ei näe mitään. Mua on kiinni. Joo, mä en meinaa kyllä nyt nähdä yhtään mitään enää. Tältä rupeaa olemaan niin pimmeitä kyllä jo. Mites muuten
tämä. Onko se kiinni tuossa? On se vissi. Joo. Nyt täytyy kyllä varmaan tehdä sillä tavalla, että pitää ehkä mennä jo nukkumaan, koska itällä enää näe mitään. No niin, homma jatkuu. Mä kävin tuossa vähän nukkumassa, niin näkeekin taas tehdä jotain. Sitten laitetaanpas kuskin penkki. Ainakin yritetään laittaa. Noin. Ja olikohan toi nyt sitten 9 millinen. Katsotaanpas, mitenkäs me saatiin tämä auki. Näin. Meidän pitäisi jostakin löytää nuo pultit. Tuolla. Missä täällä takana on? Tuossa. Näin. Noin. Meillä on sen ainakin kuskin penkki valmiina. Mutta sitten... Sitten tuliko se kojelauta seuraavaksi? Missä se on tossa? Dashboard. Katsotaan, saadaanko me tämä tänne kiinni. Kinen. Noin. Ja monellakos tämä tuli nyt sitten... kiinni. 1, 2. Tuliko se vaan 2? Mahdollisesti. Ja oliko se 10 millinen tämä nyt sitten? Katsotaas. On. Noin. Tää taisi olla vaan 2 kiinni. Elikkä sitten me voidaan ottaa seuraavaksi toi mittaristo. Mittaristo tuli millä koolla? Ei ainakaan tuolla. Hetkinen, oli se 6? Se on vissiin vaan 2 kiinni. Näin. Tarkistetaan nyt vielä, että siinä ei varmasti ollut muita. Hetkinen. Ei siinä taida olla muuta. Otetaan kello. Kello laitetaan kiinni. Noin. Kello on 2. Ja millähän koolla tuo nyt oli taas? 7. Näin. Nyt on kello kiinni.
Sitten Sterin Kollumn. Oliko se tää? Joo, tämä. Tämä pitäisi saada sitten tuonne. Katsotaas. Noin. Ja tulikos tämä nyt sitten miten kiinni tänne? Tossa ei näy mitään. Mutta onko se täältä sitten vielä? On. Onko se kahdella jopa? Katsotaas. Kasi. Näin. Hyvä. Sitten otetaan ratti. Niin on meillä ratti kiinni ja ratti tuli kympillä. No. Noin. Nyt on rattikin meillä kiinni. Sitten, oliko tässä nyt seuraavana, kohan tuli tuo jarru ja kytkin vaijeri. Siinä on brake lining. Yritetään. Noin. Oli se jarru ja sitten siitä clutch lining. Noin. Hetkinen, tuolla on tuo. Olikohan se nyt sitten seiska? Katsotaanpas, saadaanko me näillä näitä kiinni. Siitä on. Tuosta tuo. Kaikki varmasti sitten. Oletettavasti on. Sitten. Katsotaanpas. Seuraavaksi piti vissinkin tulla tämä. Elikkä siinä on kytkimelle. Noin. Ja sitten jarru. Missäs on jarru? Tossa. Näin. Ja olethan sinä nyt varmasti sitten samaa tuo kokonaan. Etpä tietenkään ole. Elikkä. No, otapas siitä. Tuohon menee kaksi ja tänne menee yksi. Mikähän koko toi oli? Onko se sitten kasi? No. Nämä tästä kiinni. Noin. Sitten. Tähän multa vielä puuttuu.
tuu. No tossahan on. Tuo, oliks toi nyt sitten se 7? No, mistä sä nyt päätit sinne? Joo, tähän nää jarrut muistaa. Hetkinen, onko täältä nyt unohtu? On. Onko? Tuo on unohtunut kyllä nyt ihan selkeästi. Missäs täällä nyt on? Näin. Onko täällä nyt muuta? Pitää noita kyllä sitten muistaa vielä tarkistaa varmuuden vuoksi. Hätänä. Katsotaanpas nyt. Mistäs mä nyt katoin sen, että joku oli vielä auki? Tuo. Vai onks toi kiinni? Kato, mitenkö kun... Sitten kun ei muista näitä kokoja, ei yhtään. Ei oo. Kokeillaanpa 13. Ei se oo 13. 12. Ei, kyllä se on kiinni. Miten se näyttää siltä, niin kuin se olisi auki? Ei vaan, onko se sitten joku... Onko se vain joku bugijuttu, että se näyttää siltä? Kyllä se pitäisi olla kiinni. Mut täältähän meillä pitäisi nyt olla kaikki. Ehkä kunnossa. Tarkistetaan nyt vielä täältäkin vähän se. Täällä pitäisi olla. Pitäisi olla kyllä kaikki kiinni. Oletettavasti, oletettavasti. Näin. En mä nyt tiedä, mä en varmaan kyllä nyt tämän pitemmälle tätä jaksoa nyt jatka. Mutta hei, jos huomasitte jotain ihan selkeää virhettä. Oliko täällä muuten joku juttu? Miten mä muistelin sitä tää? Tossa. Nuolatetaan vielä kiinni. Olisiko se 9? Tää on hienoa kyllä, kun on. Noin, nyt ne on kiinni. Eihän täällä ole mitään. Ei. Joo, tosiaan niin mä nyt lopettelen tämän jakson tähän, mutta jos hei huomasitte jotakin ihan selkeää virhettä, minkä mä tässä nyt teen, niin pistäkää ihmeessä kommentteja, koska mä en todellakaan halua ruveta purkamaan tätä vehittä uudestaan. Että mä otan ne kyllä oikein mielelläni kaikki mahdolliset neuvot tässä pelissä kyllä vastaan, koska tää on äärettömän vaikea. Äärettömän vaikea siis. Ehdottomasti kaikki mitä vaan keksitte, niin... Hetkinen. Tuo. Mikähän koko toi on? Olisiko 12? Joo, tuo mennäs unohtui ihan kokonaan. Noin.
Tolleen sitä vaan unohtuu sitten, ei muista laittaa, mutta... Hei, tosiaan, edelleen, anteeksi, että toistan itseäni, mutta kaikki kommentit on tervetulleet tämän pelin osalta, koska mä en osaa pelata tätä. Että jos teillä on vinkkiä ja neuvoja ja jotakin, jos huomaatte jonkun selkeä virheen, minkä on tehnyt, niin ehdottomasti kommenttia kirjoittakaa. Tässä on kaikki tervetullutta. Mutta, tämä video päättyy nyt tähän näillä näkymin. Eli todennäköisesti seuraavassa jaksossa mä lähden sitten kasaamaan tuota moottoria. Että nähdään sitten siinä jaksossa uudestaan. Ei muuta kuin se on moro tältä Natun pelivideoista.